Nyt on aika mennä käymään postilaitoksessa, joka on täällä R-kioskilla. Postilaitos. Tänään on sitten lähetyspäivä. Sitten ihan rohkein mieli. Mä en edes tiedä, onko tää auki. Aukeeks tää 9 vai 10 vai on se auki? Se on auki. Aasta on hyvä aloittaa päivä nimittäin. A on oikeesti ollut maailman kautta aikaa, niin tää on ollut kyllä sellainen. Kyllä tää kallista on. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Onkohan täällä niinku täydempää pulloa tarjolla? Ei, nää on aika lailla nykyään. Otetaan tosta tollanen 2 pulloa. Tää niinku pitää mielen virkeen. Otetaan 2 pulloa viinaa, että saadaan tota mieli virkeäksi. Paljon se teki? Paljon. Silloin saanut Virosta paljon enemmän. Koskahan tää, eihän tää varmaan Suomen politiikka koskaan tuu muuttumaan. Täällä vaan rosvotaan ja rahastetaan. Vastustetaan EU-vapaata liikkuvuutta ja kaikkea muutakin. Kai se on sitä korkeampaa alkoholipolitiikkaa. Mutta on tää hieno homma, ettei tarvi enää henkkareita näyttää täällä. Tarkoittaako se sitä, että musta on tullut vanha ukko? Täh. Niin, ikävä kyllä. Kiitos. Nyt on taas Pasiradion osasto täydennetty. Nyt se sitten alko taas. No ei se kyllä alkanut, mutta tänään on lähetys. Ja sitten seuraavana kertana ehkä juhannuksena sit saa taas tän kesän lotrailut olla. Ei oo aikaa kauheesti lotrata. Siinä on nyt juhannusjuomat ja siinä on nyt tän illan lähetysjuomat. Ja niin kuin tossa kuultiin, myyjä sanoi, että vanhaks on tultu. Ei kysytä enää papereita, ei yhtään mitään. On tää oikeesti aika synkkää. Täällähän on jotain muutoksia menossa. Onko täällä meille mitään tavaraa tarjolla? On se vaan kaunista, kun katselee. Siinä on lehmä ja siinä on lisää näitä kauniita luonnon nähtävyyksiä. Ei tässä ole kuin 3 varteen otettavaa antennia. Noi on ihan fiksuja. No en mä tiedä. Kyllähän noillakin kai tuollaisella tonnin mikropäällä, niin oishan toi ihan kiva, kun tollanen olisi. Tonnin mikropää. No? Aika mielenkiintoisen iso kallistuskulma muuten tossa mikropäässä. Tällä sinä oikee semmosia mielenkiintoisen näköisiä. Mut ei oo kyllä mitään ihan älyttömän eksoottisia satelliitteja näille ei kai oteta. Että pitäis joskus tulla tähän oman lautasantenni. Tuossa on muuten VLAN antenni lävästy tohon. En tiedä miksi. Missä se nyt sit on? Tossa. Tää on ihan selkeä 2.4 GHz antenni. En tiedä miksi se on siihen ängetty. Mikä siinä sitten se jutun juoni on? Joskus aikonaanhan tonne ylös pääs kattelemaan, mutta ei pääse enää. Nyt pitää mennä tulla tänne näin ja kävellä tonne. Eipä noista kameroista tarvi välittää, mitä täällä on. Se ei niitä edes mukaan kai kattele, kun on siinä niin monta kertaa tullut käytyä kävelemässä, että ei ole väliä. Sitten täällä on muutettu näköjään. En tiedä, onko mitään toimintaa, mutta täällä on näköjään näitä TV-antenneita, niin siirretty vähän
toisiin kohtiin. Joskus aikoinaan, kun DigiTV tuli, niin tolla antennilla otettiin muuten vastaan, niin käsittääkseni Kivenlahdesta jotain ohjelmaa ja välitettiin verkkoon. Se oli silloin jotain testijuttuja. Eli tähän tulee Helsingin alueen lähetykset tähän kohtaan ihan hyvin. Amen. Se olisi sitten Pasiradiota tänään. Kosteen lähetys. Mennään tänne. Joskus pitäisi laittaa nää, koskahan jaksas laittaa. Muolta päälle, tuolta. Ja sitten vielä tuolta, noin. Noin, lähti päälle. Ja tässä voisi kyllä samalla odotellessa laittaa vähän videokasettia pyörimään. Mistä se nyt lähti tosta? Ai ai! Hetkinen! Hei! Täällä ei... Otetaan tosta. Miten se nyt menikään? Hei, mä en nyt muista tätä. Tossa on päästudio. Tuolla on toi. Tolleenhan se meni. Tossa on lähtevä. Siinä on lähetys ja siinä pystytään tekemään. Miksei tuottu mitään? Ei tule. Tää pitäisi saada etäohjattavaksi tällainen värkki. Mä en tiedä saaks tällaista VS812. Mikä tää oli? Niin, täällä pystyy kumminkin näitä valikoimaan näitä juttuja. Siinä on alakerran studiosta kuvaa. Siellä on tällä hetkellä muuten lähetys menee sieltä. Niin kuin ihan ulos asti. Toi mua häiritsee tää homma. Me joudutaan käyttää tätä plekseriä, kun täällä on värivamma, niin kuin näet. Mulla on vihreä paita tässä, niin mä en ymmärrä, miksi tämä tekee mulle jonkun värivaiheen virheen sinne. Käsittämätöntä. Se on sellaista. Mennään tolla ja tolla jatketaan. Tänään Pasiradiota. Tossa on mulla lasin paikka on tossa. Siinä käytetään lasia. Tota kun oppis käyttämään. Toi on niin hankalas paikas, ettei ehkä, mutta... pikemmittä puheitta ruvetaan smättää näitä koneita päälle. Mitä me tarvitaan tästä tämän päivän lähetyksestä? Tätä. Sähköpostia. Ja laitetaan sitten vielä täältä tää videojuttu päälle. Testataan vielä, että ne kaikki toimii. Toi ei nyt lähde päälle tosta ollenkaan. Toi on hyvä kone muuten tämä, mikä tässä on. Tää on ollut kautta aikaa. Tää on hyvä käyttöjärjestelmäohjelmisto. Tää on uutta ja tietoturva on kohdallaan. En oo sitä Servicepakki 3 uskaltanut asentaa, kun siinä on liikaa vakoilevia ominaisuuksia, niin olen asentanut sen vaan niin kuin silleen, että homma toimii, käy ja kukkuu. Täällä valmistaudutaan nyt lähetykseen, kuulkaas. Kello 21.00, sillä mennään.